poika, näytän ne taivaan merkit. Pölkylle tällä mä paavut ja erkit. Saulikin pelkää ja tutisee, vaik joskus se tuimana mutisee. Mä tiedän kaiken, en kuuntele ketään. Mä menen vauhdilla pitkälle mettä. Halveksi emmalla murus. Mä oon semmonen johtaja Turuus, joo. Olla Itälän MM-poikki, melko salskeita ja hoikki. Mitä hiukan on tullut mahaa, ei se tee miehelle pahaa. Olla Itälän MM-poikki, joka pitkin poikin loikkii. Ja on aina juuri siellä isojen poikien tiellä. Mä poika tihkukin miehistä seksi, kai Suvi ja Annekin viel sen keksi. Minusta on vulgaaria ja sivistymätöntä ratkaista ongelma voimakeinoin. Olen varma, että tämä asia olisi voitu ratkaista neuvottelupöydässä. Erkki, miten sä neuvottelet järjettömän Kiven Järkäleen kanssa? Paavo, edes sinä et voi antaa minulle noin hyvää syöttöä omalle maalillesi. Mitä? Minun on niin helppo vastata tuohon sarkastisen lipposvastaisesti, etten taida edes viitsiä käyttää tilaisuutta hyväkseni. Ei kun vastaa. Erkki, miten sä neuvottelet järjettömän Kiven Järkäleen kanssa? Paavo, olen nyt kiltti. Vastaa! Miten sä neuvottelet järjettömän Kiven Järkäleen kanssa? No, sanotaanko näin, että minulla on siitä vuosien kokemus, kun olen sinun kanssasi yrittänyt keskustella. Toi sattu. Ja tuli ihan yllättäen, niinkö? No niin, tuli. Olla Itälän MM-poikki, melko salskeita ja hoikki. Mitä hiukan on tullut mahaa, ei se tee miehelle pahaa. Olla Itälän MM-poikki, joka pitkin poikin loikkii. Ja on aina juuri siellä isojen poikien tiellä. Itälän. Mä en tiedä mittä. En yhtikäs mittä mä tiedä. Mä huitasin se vaan, mut kyllä vähän pelkäsi. Se oli temppu kuule. Se oli temppu. Ei jumalaut, poja. Kyllä mä senttä olen aika poika. Mä ihmettelen oikein ittiäni. Mikä mä olenkaan? Suomen sankari mä olen. Kun vaan loppus toi kauhia humina päästä.